metriä lippuu. Kolme metriä lipulta punaisilla. Juokse, juokse! Miten sitä pääsit tänne? Minähän karkoitin sinut. Keinoja on. Ahaa. Nyt sun pitää olla jotain tuon naapurin kanssa. Tajut, että se on pettänyt. Paljon autettu. Silleen vähän. Kuitenkin näyt kokonaan sinne kuva. En jaksanut ruveta heittää sitä maahan. Sä teet 12 yhteen kääksään. Oot se nyt äkteet? Niin. Korkoja katkeaa, ei oo tästä aikaakaan. Stiliset vaikeudelliset, eikä jopa punaiset. No, pankkitilini on tyhjennetty. Ja niitä ei saa lapsennekaan. Häisyt kylästämme! Ja sitten hyppy! Oi, sieltä lenteli nyt kaikki mun... Mikä tuo on? Ja sitten sieltä... Ja sitten taas jatkuu ihan hirveä ratsastus. Sitten mennään kyykkyyn.